Ja tervetuloa taas tänne. Mitähän sitä tänään pelataan sarjan pariin? Viime kerralla me pelattiin, Ricochet-peli. Se oli ihan siisti. Ja tänään me katsotaan, mikä me saadaan. Mikä peli tulee meidän hienosti tänne näin. Mikä tää on? Black Quartz 2. 2015 tullut peli. Oho. Oliko tää joku video? Cool. Antaa se pyörit tossa. Missä mulla on Steam? Tuolla. Okei. Okay. Elikkä Black Quartz. En oo ikinä kuullutkaan. What? What? Ah, se oli väli. Hehe. Oli mulla semmonen peli. Okei, install. Valitaan vielä 10 gigaa. Mistähän... Onpa mun vähän tilaa koneen. Tonne vaan. Onpa tää kovallaan tää peli. Okei. Eikä tää on joku RPG selkeästi. Strategia, adventure. Joku tämmönen Baldur's Gate-maininen juttu. 2015 tullu näköjään. Okra. Choose your playstyle. Cool. No ei mitään. Hei, mä aloitan ton tosta nopea. Siinä ei varmaan kauan mene, kun se sieltä pörähtää tonne kovalevylle. Niin kokeillaan, minkälainen peli tää on. Näyttää ihan niinku kuvissa ihan siistiltä. Joo. Okei, ei mitään hei. Kohta jatkuu. Mä aloitan peli tosiaan ja... Tsekataan, minkälainen peli on. Black Quartz 2. Oh yeah. Alright, peli on ladattu ja peli lähti käyntiinkin. Niin ei mitään. Tsekataan, minkälainen peli tää on. Mä katson nopeasti noin äänet tosta. Onks peli liian kovallaan? No en tiiä, on toi vähän. Uppista. Odotas tuo musiikki vaikka vähän pienemmälle. Sitten Master Volumenkin tossa vähän 60 tosta noin. Joo. Mennään noilla. Miks tää mun mikki on tässä ihan mutkalla? Menikö se liian hiljalleen? No ei se ainakin... No joo, mennään tuolla. Okei, okay, new game. Black Guards 2. If a spider spins its web close to a fire, it will either catch many moths, or its web will burn, and it will die. Maybe Cassia of Tanos had spun her web too close to the fire. Oh no. Maybe she had promised too much to too many people. Hey, mitä helvettiin? Ihan 0/5 peli. This morning she did not wake up in her soft bed. Hello? No hello. Hello. Be silent down there. Turpa kiinni. Who is there? Why? You are dead, Cassia of Tanos. Dead people don't talk. Dead? Why not? What is this? Why am I down here? I demand an explanation. I'm only the watchdog, darling, and this dog doesn't give a shit about the why. What he cares about is silence. But why? Don't talk. Okay, mitä meidän pitää tehdä? Talk to Quad. Still talking, are you? Yeah. Where am I? Take a guess, Cassia of Tanos. I don't know. What? A cheering crowd. The labyrinth below the arena. Right now, the gladiators fight against the 9 hordes of your Kyrios, Marwan. They will die, just like you. Only a little faster.
No voihan persi. Me ollaan jossain labyrintissä. Miksi me ollaan tää? I haven't done anything wrong. The catacombs are full of innocent people. In case you find skeletons, those didn't do anything wrong either. All right. Mitäs me sitten sanotaan? Haluatko niinku protestaa vai meha? Tehdäänkö me niinku offeri sille? Lähdetään privaassa. Make a demand. Me voidaan puhua täällä niinku porukalle. Mitäs make an offer? Of course, you must know. Let me go and I will keep you. Oh yes, I've been warned about you, Cassian. Tell me what you want and... Not a chance. Okei, mitäs siitä? Saanko mä puhua jollekin? Get Marwan. I want to talk to him. You will never see your honorable Kyrios again. You won't see anyone again. Onpa kiva taas. My sister, Mirai. I want to see her. Please. She's helpless without me. To hell with you all. When do I get to eat? There's nothing but spiders down here. Syön niitä hämähäkkejä. Don't worry. In a few weeks their poison will taste like wine. Jaha. You can't keep me here forever. That's not as long as you're mortal. Do you hear that? The people are calling my name. They cheer on the gladiators. They are calling my name. They are calling my name. Will they win? Who? The gladiators? No one has ever stood against the Louse Queen. It is possible. Not against the Louse Queen. Ah, jutalaston hämähäkin kanssa näkee tosta. There are spiders down here. Carapiers. I don't think I like carapiers. Don't blaspheme. Aika harva tykkää hämähäkästä. Divine creatures. Their venom eats away at your body or your mind, just as the gods may choose. In 3 months you'll either be insane or dead. I'd prefer dead. Okay. No, sit me mennään tänne. Search for a way out. Kokeillaan. Sinne me mentiin. Why had she been imprisoned? And why now? Cassian knew only that she had to escape. She gathered her courage and disappeared into the darkness. Aha, nyt on paljon tekstiä. Okei. Okay. Yes, combat rounds, junior combat, it's what, yep. Welcome, ring menu, hot bar. Oh, yes, tosta. Peestä saadaan highlightettu heksit. Cool. Voidaanko me paskottua tosta? Noniin, mitä sieltä tuli? Siellä on kuin hieno chesti. Ihanaa. End of the battle, okei. Okay. Tuolla on varmaan oikein tuo ovi tosta. Oh no, siellä on kuin höttipötti varmaan. Ei kyllä ollut. Mennään tohon. Kivitä sinne. Go away. Go away! Oh no. Spiders. Saamme sen nyt. Okei, sieltä tulee 3 hämähäkkiä. Ja ollaan niinku ihan paskana kanssa. Okei, täällä on jotain hulluimmin. Tää on cover. Use. Attack. Mites nää on? Wait. Okei, hyökätään. Regular attack. Siitä lähti. Ihan mutkalle. Nyt otetaan hämähäkistä. Joo, ei varmaan. Why me? Why? Noni, sit tosta. Seuraavaa pataa. No siitä vielä. Pow! Pystyykö sit luuttaa? Mä tiedän. Vähän lisää hämiksi. No johan nyt niitä tulee.
Paljon meillä heillä on? 19. Tää niinku kuolis, no ois aika siistiä. Ja me tota leverivissi väännettiin jo. Mitä nää on? Healing water. Käydään vähän siellä. No me sinne. Siellä on joku chestikin. Ai juma. Käydään avaa chesti. Pystyykö sitä uppista? Open chest. Ei sitä pysty avaa. Ah, takapäin pysty vetämään. No selvä. Selkeä homma. Oliko siellä jotain asiaa? No en mä tiedä. Okay. Mennään vähän juomaan. Tuossa vähän healing wateria taas. About time. Tämä on niinku XCOMi, mutta ei ihan. Voidaan lukea tuo kirja tässä takaa. Ei book! Joo. Oliko se nyt meidän paddle? Olipa se jännää. Mitä me saatiin? Kuin meidän beltti ja healing potion. No, tää on kaikki. Whatever Cassia did, wherever she searched, ihan cool. All paths eventually led back to where she started, tired and sore from the spider bites. She turned to the only distraction she had found. Weeks later. Ollaan ollut viikkoja täällä jo. What are you reading? Since when are you interested in what I'm doing? I'm not. Just don't like the rustling of pages. Sounds like a knife cutting meat. It's called The Good Ruler by someone called Dexter Nemrod. Sounds boring. Better than the stupid chit-chat of a mutt. Yeah. On some screens, you're gonna talk to people by you, you. In the labyrinth, talk to card, talk to yourself. No, se on hyvä. Collection. This spider won't go bites me at night. No, give her a name, then she won't see turpaa sitä. Anta sen Mirai. My new sister. Ihanaa. Mirai, come here. Very well, suit yourself. Rule number 1. Joo, heippa. Mitäs meillä on collectionissa? Jees, jees. Inventorissa tommosia. Himmeä miekka tuo. Miten mä pystyn nyt pistämään koi käteen. En mä tiedä. No tuolla joku juttu. Character sheet. Okei. Okay. Talentteja. Siellä on hirveästi kaikkea. Spelleikin löytyy. No 1000 action pointtia. Voisinko ostaa täältä joku? Nope. Tarvitaan jotain muuta. No näin pystytään säätämään. Okei. Okay. Inventori. Mikäs meillä oli kun tämä ihme klubi? Mutta eikö meillä ollut itemme ihan hitosti? Ei oo. Tää collection on ihan hitosti kaikkea. Mihin se meni? Mä oon varmaan webensein. Okei. Okay. Okei. Okay. Ostiks mä nyt jotain? Taisi ostaa. No otettiin tommonen. Alright. Pistää se kätösen. No nyt on himmeä vekoti. Tuolla mennään. Mennään into the labyrinth. Vähän setittää. She forgot about her life. About her life. Her fear. Like moths, her thoughts circled around her book. During the day, she learned about stratagems and power. During the night, she kept searching for a way out. Ihanaa.
Unit birth rate, se on battle log, yes. Straight, left, right. Yes. There's a light up there. Light up there? Missä on light? No johan nyt on kokonen. No, mennään tosta. Pitää varmaan rikko toi. Oh yeah, oh shit. Mikä se tuli mun himmeen kokonen hämähäkki? Ja dunkku. Töks. Mahtavaa. Okei, okay, spaceista saadaan toi turni vedettyä. Ah, ja lisää hämähäkkejä. Enpä ois osannut arvata. Aha, vetäsi ohi. Tänne kun kuolla, niin on kyllä ihan siistiä. Kokeillaan toi ylempää tällä kertaa. Tosta. Huti. Ei ollut huti. Noniin. Ei kannata alkaa ryttyilemään. Tuolla on hiilijuttuja. Okei. Okay. Siihen. Mennä tota. Se on vasta on. Tuleeks hän? Juu, kyllähän nyt tää mähäkkei tulee. Kipittääks nyt tänne tuli? Tuli lieskoihin. En kyllä jaksa tämän venaan. Mennään tohon. Venataan tässä ihan läpää. Kukaanko höpöttää? En mä tiedä. Marvelous! Vähän helaa siellä, ihan jees. Mites tos tommonen? Täällä ku lever. Okei, saa vasta ton tuolta. Hmm? Sieltä tuli kolme hämähäkkiä. Hän tuli tonne. Tuolla ku... Joo, joo. Saanko mä liikkuu? Nyt saatiin liikkuu. There's only one thing that will make their hearts beat faster. I'm beginning to wonder what you actually want, Mowen. The same as everyone. Osaakaan noi tulla tosta ohi? Ei ne osaa. Eikä mä saan niinku yks kerrallaan pistää dunkku niitä. Noin. Sit se tulee siihen. Siis ketkä täällä oikeesti höpöttää? Noni. Siinä olikin joku... Mulla ei ole tarpeeksi aikaa tai jotain silloin sen yhden ihmettelin kun takaa saa avattua vaan. Mutta saahan ne tosta avattua näkään, kun on tarpeeksi action pointteja tai jotain. Siis täällä on ihan hirveesti noita hiilijuttuja. Erittäin hidastempoinen peli. No miksi mä pääsin tonne? Hello?
What? Tuolta, tuonne noin. Ton mä avasin. Tulin takaisin tänne. Avasin ton. Onks tää jossain joku... Mä en pääs ton. Hello! Nyt on piikit. Nyt ei oo piikkiä. No nyt pääsee. Omituosta. Niin että mä en niinku periaatteessa pystyis juosta noitten piikkien päälle. Koska mun pitää aina venaa, että menee alas. Ja sitten... Ja sit vaan mennään. Onpa turhia. Okei, varmaan toi lever pitää avattua. Okei, monta sämähkiä nyt tulee. Eiks tullu yhtään? No oha. Tuot saadaan vissiin vähän luuttia. On kyllä tosi pitkä vetenen peli, ei mitä hittoa. No nyt tuli ihan mäkkiä. Tong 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 tong. Ja tuli luuttia. Sitten taas mennään. Tää voisi olla samalla kuin XCOMissa. No joo, tää on aika vanha peli, mutta siis niinku... Jos on vihollisia näkyvistä jotain, niin voit vaan mennä. On nyt aika pyllystä. Tuisko nyt joku Ebin bossi? Joo, ei. Okei. Okay. Aha, nyt lähti. No mitäs me sit tehdään? You want to battle? Aha. Selkeä. Years passed. The spider venom devoured her mind. Devoured all her wishes until only one was left. One single throbbing urge. To rule. To rule over everything and everyone. Olisiko tässä pitänyt pelaa ykkönen ensin, että tajus vähän sen pelin? 4 years later. Miksi me ollaan heitä jouduttu tänne vankilaan? Okei, puhutaan meidän Miran kanssa. Ah, meidän naama vähän sekoilu. Okei. Ei ole 4 vuodessa paljon collectioni tullut mitään. Eipä siinä. Jaa. Okei. Okay. Joo. Mä luulen, että me jätetään tää peli tähän näin. Tää oli tämmönen erittäin pintaraapus tähän pelin näköjään. Vissiin. Oli aika tommonen nihkeä. Toi niinku kombattisysteemi oli vähän tommonen pitkävetenä. Se voi kyllä olla, että tästä, jos pelaisi, niin voisi ehkä aukea enemmän, mutta vähän oli kyllä tommonen. Tommonen noin. Mitähän tolla asia? Marwan has won. The creatures of the creator. Who would have thought it? What is it? Are you... Yes, yes, I know. Creep. They put one of the beasts into the labyrinth a few days ago. Huh? Stay on your guard down there. You've made it much longer than anyone else. I've been bored. What is it? It's down here. The basilisk? Oh, don't worry. It's somewhere on the other... Who feeds it? How would I know?
mob. Someone has to feed you. Someone feeds it. All right. Pitäisikö me testaa vähän? Käydä katsoa, ne puhuu sitä hirveet biisistä. Wait, what do I have to know? Why did Marwyn put you here? Please! The question won't let me re- There is no why. Why has been abolished. Okei. Okay. Ihan muuten vaan heitettiin tänne tyrmäämään. Cassia made her search. The spiders no longer tormented her. The Corapiers and the disfigured woman had become sisters. Mahtavaa. Deployment zones and placement. Aha. Placing a party. Kyllä me voidaan pistää meidän mummo jonnekin. Tonne noin. No onko tässä nyt teidän järkeä? Yhteen paikkaan. No niin. I don't want to hear it. I don't want it. Be silent. Silent. The sun. Oh, the sun. Hey! Hey! Help me get these skeletons! Okei, meillä on kaksi jätkää nyt. Ei, mitä hittoa. Tai siis yksi jätkä, yksi muija. Oletettavasti. Onks toi vihollinen? Kun se on meidän kaveri. No nythän tää rupes homma hoituu. Meillä on hämis kaveri. Ei älkää ampuu mun hämähäkkiä. Okay, tosta. Noin. Ihanaa. Mis me päästään tonne? Tuolla luuttii. Mennään tohon. Hämis pääsee tänne setittää. Tonne vaan. Okei, ei se osaa tappaa tota. Ossi. Ihanaa. Älä... Ui, siinä on kaksi helaa. Se kuolee sinne kot. Heippa. Mummo ei saa mennä tonne. No mä en saa tonne hakee luuttui. Luuttu. Two months? Three? Take heart, they don't even let us... Yep, yep. Tommonen rikki tosta noin. Lähtee toi kyllä. Kasin vetäs. Nyt kuolee hämissä. Oh no, meidän kaveri kuoli. Kuoleks tääkin toi? The vault of secrets? Yeah, I wanted to get in there. Yes, I was a thief. Why should I? It's probably not a good idea to open this door. Ah, who gives a rat's ass? I want to see the stars one last time. Ah, no, this is for... Tää sen töpöttää. No, skeleton ei kuule ihan hitosti. Okei, mennään luuttaille. Okei, siinä on 18 pelaa. Joo, hieno tarina. Kyllä kiinnosti taas nyt. Okei, tonne lähtee tää äijä. Okei, mitähän tää nyt voi tehdä, tää mummo tää? Mennään tohon noin. Tosta ei niinku päästä tonne. Ne vaan snipailee totta meidän äijää. Mennään tosta toi. Aukeeks joku? Tää aukes, ihanaa. Mennään kattoo, pääseekö tänne. Pääsee. Sitten tota, mitä tää tähän? Mennään tohon. Tossa on kiva olla. Okei, sillä on vielä 6 helaa. 2 helaa. Ossa siellä. Mennään tonne. Eiku tuolla on. Teveri. Oi juu juu. Miten pitkälle ne osaa ampua? No nyt lähti äijä. Ei lähtenyt vielä. Ai tonne ei pääse. What? Mitä hittoa? Mitä? Hot bargi. Okei, okay, en mä tiedä mikä se on.
äijä on tossa. En mä taju. Tai hetken, katsotaan tajunko. Joo, ei toi ei pääse tonne eikä tänne. Tuon mä vedin tosta noin. Tosta ei päässyt tuonne. Ah, täällä on taas pelleä tää äijä. Okei. Vittu, mä oisin voinut vetää tuonne hullun spelliin tuohon noin. On vähän hiiliä. Jäpädäpädyy! Noni. Onks mulla tässä pelleä? No eipä. No, mennään täältä tonne noin. Katsotaan, pystymme tekemään tää damage-spelliä tohon. Joo, ei tänne pääse mitenkään joo. No, hengalan tossa. Ollaan vähän tankkina. Paljon siellä helaa? Oha, siellä vielä 12 helaa. Tää on valittu äijä. Ei kun mun pitää ton muijan rundit tää eka, jostain syystä. Selvä. Okei, miten kaukaa tää pystyy vetämään? Oho, mitä mä teen? Mikä toi on? En mä tiedä. Mennään tuohon lähemmäs varmaan pitää mennä lähemmäs. No, mesiä. Okei. Okay. Voin pistää tänne kuin ihan coveri. Wait. Tohon juu. Cover. Niinhän itkemään. Et kuole nyt. Okei, okay, riittääks nyt matka? Meidän hulluun spelliin. Okay, meillä on 38 ehkä astral. Tui. Mä on tommonen. Juu. Kyllä lähti. 11 damakea. Ihan hullu. Mitä mä teen sit? No hengana ton muijal tossa. No hengana sinne edelleen. Sit taas vähän spellii tuot damake. Onks mä heal juttu? Onhan tuo spell straightenen. Weaken. Tohon noin. Kapow! Nyt ei. No ei, siis me ei pysty tekemään täällä muijalla mitään, niin kyllä nää lähti tästä. Ihan 5-5. Okei, okay, no siihen on hyvä lopettaa. Kaikki kuoli ja hyvin meni. Mut joo. Sillä hämähäkikin varmaan olisi ollut jotain ihme spellejä. Mut en tiedä. Mennään näin. En tiedä. Mitä tässä pelissä sanoisi. Vähän tämmönen. Kuvissa näytti ihan hyvältä, mutta tää alku ainakin on vähän nihkeä tuntunen, mä en tiedä. Vähän tommonen, joo. Mut joo, hei. Semmonen oli Black Guard 2, vai Guards, joo. Okei, en mä tiedä mitä tää sanois. Vähän tommonen mitään sanomaton peli. Joo, mennään näin. En mä tiedä, mitä mä sanoisin. Tää on tämmönen peli. Vähän tämmönen peli. Varmaan, jos pelas pidempään, niin voisi aueta vähän enemmän tää homma ja tolleen, mutta en mä nyt jaksa. Ei pysty. Me ollaan nyt nähty, kun kaikki kuoli, niin meidän hemmot ja hämähäkkikin kuoli, niin vähän rupes harmittaa. Sitten kissakin pistiin lihoiksi alussa, niin ei nyt. Heti mentiin ihan pohja, mutta okei. Okay. No joo. Se oli semmonen peli. Katsotaan mikä peli tulee ensi kerralla ja tolleen noin. Kiitos kun katsoit videon, niin nähdään taas ja tolleen. Moikka moi!